Morjens, minä olen Raider ja Passion Raider. Ja tässä pienessä pätkässä käsitellään meidän työtä, asioita, vähän tulevia suunnitelmia ja tietysti kesälava-asioita, jotka on meille tosi tärkeitä, koska mehän rakastetaan myös tanssimusiikkia. Ja tässä mun haastattelijana on NF-tuotannon Pessi Juvonen. Moikka. Moi. Elikkä ensin mä haluaisin kysyä sulta, että mitä Raiderin ja Passionin yhteinen taival lähti käyntiin? No meidän yhteinen taival lähti käyntiin oikeastaan varmaan niin, että mä olin ajatellut, silloin mä olin tehnyt Gröni Eikan kanssa keikkoja ja se yhteistyö päättyi ja silloin Eino sanoi, että sun täytyisi perustaa oma bändi, jos haluat tehdä tätä työtä tulevaisuudessa. Ja lähdin tekemään erään erittäin kuuluisan laulajan manageri keksi tämän nimen Passion mulle käyttönimeksi ja siitä sitten lähti yli 20 vuoteen nimeä ei ole tarvinnut muuttaa ja se on ollut tosi hyvä asia, että bändin miehet on hiukan muuttuneet ja vaihtuneet, mutta siellä on myös muutamia ihmisiä, jotka on pysynyt tosi pitkään. Se lähti käyntiin tästä ideasta ja siitä oikeastaan sellaisesta siitä niin kuin meidän filosofiasta, ajatuksesta tehdä yhdessä töitä, antaa luovuudelle tilaa, siitä ajatuksesta. Ja sitä myös muusikko tarvitsee ihan yhtä lailla kuin me kaikki muutkin. Aivan. Kerro tarkemmin Passionista. No Passion on minä plus Passion. Me ollaan yhteensä 5-henkinen bändi, eli Passionissa 4 muusikkoa. Mitä mä niistä voisin sanoa? Tosi erilaisia ihmisiä, mutta me ollaan sulauduttu hirveän hienosti yhteen. Me ollaan ikään kuin yksi iso kynttilä, jonka liekkinä on meidän pianisti. Ja en minä siis, ihme kyllä. Mutta hän on niin musikaalinen ja absoluuttinen sävelkorva, että siitä on meille kaikille hyötyä tosi paljon tässä työssä. Oletteko te hitsautuneet läheisiksi? Ollaan. Me ollaan kyllä kyllä me ollaan todella läheiset ja hyvät ystävät keskenämme, ehdottomasti. Entäs sitten, onko Raider mitään ilman Passionia? No kyllä mä varmasti olen jotain, mutta kyllä mä tarvitsen sen mun bändini. Ja mä oon huomannut, että on myös muita artisteja, jotka mielellään käyttää meitä säestäjänä. Ja niin kuin tästä tanssilavoista nyt on puhetta, niin tanssikeikollahan minä ja Passion lauletaan 3x4-5 ja sitten se meidän vieraileva tähtemme laulaa 2x4-5. Eli meillä on huippuartistien joukossa vielä huippuartisti lisäksi. Aivan. Se on aika hyvä markkinointi sinänsä. Odotatko paljon tältä uudelta sinkulta? Koettelee sinkulta. Totta kai odotan. Joo, kyllä siellä on hyvät tekijät ja siellä on hyvät studiot ollut taustalla ja kaikki on kyllä mä odotan. Kyllä mä odotan, että se huomataan ainakin ehdottomasti. Ja säveltäjänä on Esko Koivumies. Ja kyllä nyt kun mä oon häntä nähnyt, niin kyllä hän itsekin povaa sitä niin kuin hittiä. Että saa nyt nähdä, katsotaan mitä sieltä tulee, että yleisö sen sitten viime kädessä päättää. Että tietysti mä toivon, että otatte Koettelee kappaleen ja Raider Gernin ja Raider Passion syliinne ja pidätte hyvää huolta meistä yhdessä myös puolin ja toisin. Raiderilla ja Passionilla on tulossa naistenpäivän konsertti. Kyllä. Keväällä. Joo. Kerro vähän siitä. No naistenpäiväkonsertti on 8. päivä maaliskuuta 2016 ja pääosassa tietysti naiset. Me halutaan tehdä hieno projekti, jossa tietysti Raider Passion on mukana, mutta monta muuta ystävää. Siellä on muun muassa juontajana, mun juontajakollegaksi tulee Nina J. Higrug. Sitten sinne tulee muun muassa Arja Sipola, Suomen ensimmäinen tangon kuningatar, jonka kanssa on ryhdytty tekemään yhteistyötä. Anita Dikotu, joka on todella upea laulajatar. Ja ikään kuin sellainen kavalkaadi, läpileikkaus oikeastaan siitä, miltä myös voi kotimainen viihdemusiikki näyttää. NF-tuotannon silmin katsottuna. Mun mielestä se on niin kuin huipputärkeää ja miellyttävää, koska on olemassa erilaisia levyyhtiöitä ja ohjelmatoimistoja, mutta voidaan tarjota myös se uusi vaihtoehto, joka on ehkä hiukan laajempi jollain tavalla. Avaapa vähän tätä. No aika hyvä ajatus. Se filosofia on jotenkin niin, että annetaan kaikkien kukkien kukkia. Ja oikein niin kuin retostella suorastaan näin aluksi. Ja sitten niitä jalostetaan. Että se mikä on hieno nähdä, mikä se ihmisen vahvuus on.
joku vahvuus voi olla ääni, toisen esiintyminen, joku voi olla vaikka kuinka niin kuin monipuolinen, mutta sitten täytyisi aina muistaa se, että monipuolisuus kannattaa muistuttaa aina sanoa siitä, että ei kannata tehdä kaikkea, koska sitä ei vaan kerta kaikkiaan vuodesta toiseen jaksa, että sitten niin kuin keskittyä siihen, mikä oleellisesti osaa tai mikä on se kiinnostuksen kohde erityisesti. No mikä on raiderin vahvuus? No mulla on kyllä varmasti tämä esiintyminen on varmaan mun vahvuuteni. Tietysti upea ääni ja sitten jonkin sortin karisma, jonkinlainen karisma, millä sitä pitäisi kysyä mun kapellimestarilta mieluummin, mutta varmaan jotenkin näin, että karisma ja kyky nopeasti oivaltaa laulujen tulkinnallinen puoli tai jotain tällaista. Mutta että kyllähän sitä, niin kuin mun ystäväni tietää, että kesähuvilalla ei varmaan ole hirveän kiva ajaa nurmikkoa, kun mä harjoittelen samaan aikaan jotain estradilaulua siinä sivussa. Se ei aina näytä niin makelta, mutta sitten kun se menee lavalle ja mä ne kulissit ymmärrän niin kuin tässä mun mielessäni jo, niin sehän onkin sitten ihan eri asia. Se on hyvä silloin. Ketkä ovat tärkeimmät yhteistyökumppanit musiikkialalla Passionin miesten lisäksi? No kuule, kyllä mä sanoin, että toi Nummelan Asko, tiedottaja tietenkin. Kyllä mun siellä arjessa pyörii monta myyjiä, yhteistyökumppaneita, mutta kyllä ne tässä ihan niin kuin lähipiirissä olevat ihmiset on niitä tärkeimpiä luotettavia ihmisiä, joille voi avata jotakin, jos on joku ongelma, niin pystyy keskustelemaan, niin tietäen, että se asia jää sitten siihen. Se on tosi tärkeää. Tietysti mä oon sillä tavalla, kun mä teen tätä työtä, niin mä ajattelen aina sitä menestystä ja onnistumista, koska tätä on ihan turha tehdä. Mä oon aika kunnianhimoinen. Tätä on ihan turha tehdä, jos ei ajattele sitä menestystä. Että sanotaan nyt, ajattelen myös rahaa, toivoisin, että meille tulisi paljon hyvinvointia. Kyllä se on niin kuin sellainen toive tässä työssä. Ja ne ihmiset, joiden kanssa mä teen, että he ovat tyytyväisiä ja onnellisia siitä, niihin ratkaisuihin, mitä tässä niin kuin ollaan tehty. Koska kyllä mä joudun niin kuin ainakin omaa osastoani, tätä Raider Passionia luotsaamaan ja ohjaamaan tiukasti. Niin kuin mä huomaan, että mun kollegoita, esimerkiksi Anita de Coutu näkyy tekevän tosi suurella ammattitaidolla, että se niin kuin häkellyttää jopa makeasti, että onpa hyvä juttu. Mä todella arvostan sellaista. Että laulajan pitää vaan kerta kaikkiaan niin kuin itse päättää ja vastata, mitä hän haluaa tehdä omassa työssään ja miten. Ja varmaan tarkoitat sitäkin, että myös taustajoukoilla on suuri merkitys. On. Erittäin suuri merkitys on. Se on tosi tärkeää, koska meistä niin moni on tahkonut monta vuotta yksin. Ja sitten kun sä keksit sen ratkaisun, että tulee yhtäkkiä joku Asko Nummela, joka alkaa laittaa asioita järjestykseen. Ja sit sä itse voit vaikuttaa tosi paljon, mutta sitten hän on jo ymmärtänyt, että miten tämä homma niin kuin menee. Niin ne on hyviä juttuja kyllä. Se on tärkeää. Onko teidän musiikillanne sanoma? On. Meillä on, niin kuin joku on tutkinut, niin meillä on se toivo. Toivo voittaa epätoivon. Kyllä meillä toivo on siellä, että asiat voi olla niin kuin, asiat voi joskus olla niin kuin mennä vähän huonosti, mutta kyllä aina kaikessa on. Niin kuin koettelee, kyllä mä sen rakkauden vielä löydän. Siinä laulussakin sanotaan ihan selkeästi. Ja kyllä se on hyvä juttu. No sitten kysyisin tässä lopuksi vielä, että missä näet itsesi 5 vuoden päästä? Hyvä kysymys. Toivottavasti jossain levyraadissa arvostelemassa muiden musiikkia. Joo, kyllä se olisi mun mielestä hienoa. Että kyllä mä niin kuin näen itseni sillä tavalla, että ihmiset tunnistaa ja toivottavasti hyvin myönteisellä tavalla, että on pystynyt vaikuttaa ja toimia jotenkin niin kuin semmoisena innoittajana ihmisille. Että improvisaation lähteenä, että ihmiset on niin kuin keksinyt, että hekin voivat tehdä jopa näin. Kukaan ei pysty tekemään niin kuin mä teen, mutta joku voi tehdä vähän sen kaltaisesti, mutta toivottavasti se on hänen tiensä. Mä arvostan sitä. Sä haluat esikuvaksi nuorille Raider-gerneille. Niin ja vanhemmillekin. Kyllä mä siis mielelläni olisin esikuva kyllä monille, että olisin, joo, kyllä mielelläni.
näkisin itseni esikuvana. Mutta just se, että niinku ajatus siitä, että sit sä oot jotain, kun sä pääset arvostelemaan muiden levyjä. Ehkä näinkin. Aivan. Yes. Mutta ammattitaito puhukoon puolestaan. Näin, toivotaan, että se puhuu juuri näin. Kiitoksia. Kiitos.